me nähdään se tuolla, että niin, mikä se sitten lopulta. Joo. Ei pysty. Se on sitä, että se on kokemusta. Ensimmäinen koreterrieri, ja niitä on sitten ollut mulla, niin kuin tiedät, useita satoja, niin tuhansia. Joo. Niin ensimmäinen, mikä ei rähjännyt keltalle. Eli niin. Kokemus, miksi? Tuo on toi sama, mikä tuo. Niin kuin tuolla, niin se käyttäytyi tuon kävelyllä niin täydellisesti, kun vaporeterrieri ikinä pystyy käyttämään. Mitä voi siis käyttää? Mallikatto? Kyllä. Ja sitten kun mä yritin etsiä sillä katiin, niin kukaan ei halua. Onneksi. Niin. No kun siellä oli se, niin. Niin, mut siis jos tollanen poreterrieri tulis mulle siis asiakkaana, niin mä sanoisin, että joo, ei tossa ole mitään, on. Että ei se tarvi kuin yhden tän käynnin ohjeet. Eli jääkausiohjeet, ja sitten tuut yhden kerran vielä käymään täällä, niin sulla on täydellinen koira. Se on tosi suora. Niin. Ja tosi hieno.